Hauki on tällä hetkellä varmasti mun suurin yhteistyökumppani johtuen siitä, mä oon kalastusopas. Mä jäin työttömäksi 33 työvuoden jälkeen ja kouluttaudun uudestaan ja kouluttaudun kalastusoppaaksi. Olen nykyisin sitten yrittäjänä. Ja niin kuin otsikko kertoo, niin mun yhteistyökumppanina on Hauki. Miten siihen päädyttiin? Päästään tästä eteenpäin. Pieni niin kuin Mika Vornanen pähkinänkuoressa menee näin, eli mä oon niin aikoina, kun mä en ole kalastusopas tai yrittäjä, niin mä toimin kalanmyyjänä hallissa. On ollut jonkun aikaa, käyn vaan oikeastaan pääasin siellä tekemässä puhdetöinä silloin, kun he pyytävät. Muutaman romanin on kirjoittanut, mitkä kumpikin pyörii hauen ympärillä enemmän tai vähemmän normaalielämästä. Ja teen freelance-toimittajan hommia kalastuslehteen. Oikeastaan siinä se nyt suurin piirtein on jotain muuta puuhastelua. Oikeastaan viimeisin, mikä nyt tuo vähän rahataloa, niin on Reino Tossut, mitkä on hauennahan värisenä printattuna sitten tuohon Reinon kuosiin tai kankaaseen. 59 vuonna syntynyt, eli mä oon 54-vuotias, kalastanut koko ikäni oikeastaan 3-4-vuotiaasta lähtien sain ensimmäisen ahveneni ja ensimmäinen virvelikala taisi olla tosissaan hauki. Muistan ikäni, kun se kela ei ollut yhteistyöhaluinen sen kalan kanssa ja se päätyi kuitenkin sitten ihan voittoon, se kala saatiin pois ja tapettiin ja syötiin. Ensimmäinen suurhaueksi laskettava kala tuli sitten vuonna 1973, josta sitten alkoi aikamoinen elämänmuutos, että se vei kyllä mukanaan sitten se suurhauekalastus ja sitä halaja vaan lisää ja lisää. En pidä minkäännäköistä kalapäiväkirjaa ja muisti on valikoiva, joskus se kultaa, joskus se tekee huonommaksi, mutta joka tapauksessa niin en ole tämmöinen ihminen, kuka kirjaa kaikennäköisiä juttuja ylös ja alas, vaan enemmän menen vaistojen varassa tuolla vesillä. Ja mä todella olen vapakalastaja, vaikka mä oon niin kutsutusti sekakalastaja, eli mä kalastan kaikkia kalalajeja sesongista riippuen ja kaikilla kalastusvälineillä, mitkä on aktiivivälineitä, eli siis vapavälineen. En käytä seisovia pyydyksiä. Ja olin tietoliikenneasentajana tosissaan yli 30 vuotta aivan asiakasrajapinnassa, mikä antoi mulle aikamoiset valmiudet toimia hyvin nopeasti ja elää tilanteen mukaan, koska mä kävin ihmisten kodeissa ja sovin heidän kanssaan asioita. Ja nyt kun siihen yhdistetään mun kalastuskokemus, niin tämä on aika helppo yhtälö olla kalastusopas ja olla asiakkaiden kanssa, tuntemattomien kanssa tekemisissä. Haukikoira on alun perin tehty vanhaa leikkuulautaa, tuommoiseen muoviseen, leikkasin sen kalan muotoksi, laitoin koukut kiinni ja maalasin orassin mustaksi ja nimesin sen haukikoiraksi. Johtuen siitä, kun ihmisillä on lintukoiria tai noutajia tai mitä kaikkia paimenkoiria, niin mulla oli sitten haukikoira. Ja itse asiassa oli aika hyvä uistin ja se meni sitten ensimmäisellä reissulla muutaman hauen jälkeen sitten päätyi jonkun hauen leukaperiin ja sen jälkeen sitä ei ole näkynyt. Kouluttauduin kalastusoppaaksi, eli mulla on ammattitutkinto suoritettu ja siitä tuli osakeyhtiö viime vuonna haukikoirasta ja juuri kun yritystä oltiin perustamassa, niin Rapala Normarkilta Shimano kysyi ja tarjosi mulle vakanssia niin kutsutusti tämmöiseksi brändioppaaksi, eli Suomessa on 3 kappaletta Shimano kalastusoppaita, joista minä olen yksi. Yksi on Juha Happonen tuossa Keski-Suomessa ja yksi on Patrik Lehtonen sitten Ahvenanmaalla. Mutta tällä pohjalla mä elän ja haukikoira yrityksenä on siis, se on kahden miehen firma, 2 venettä, 2 kundia, kummatkin on samaa vuosikurssia sieltä kalastusopas koulusta ja me toimitaan eteläisen merialueella lähinnä Suomenlahdella ja Lahden Vesijärvellä ja sitten Utsjoella on tukikohta ja kalastellaan kaikkia kalalajeja, mutta useimmiten hauki on tämä meidän kohdekala, johtuen siitä asiakkaat haluaa kalastaa haukea. Meillä on 2 venettä, ihan hyvä kalusto ja Shimano tietysti sponsoroi meidän yritystä sillä lailla, että me käytetään Shimanon välineitä toiminnoissamme. No, minkä takia meidän yritys valitsi hauen on ehdottomasti juuri se, mitä Teemukin puhui tuossa aikaisemmin, sen haasteellisuus. Eli yleinen oletus on se, että sitä saa millä vaan, mistä vaan ja milloin vaan haarukallakin.
Ja niinä päivinä, kun se kala on tiukassa, niin ai kuinka monta kertaa mä oon sanonut, että olispa nyt se ihminen tässä veneessä ja näyttäisi, kuin se otetaan sillä haarukalla. Et kun se ei nakera, niin se ei nakera. Ja tässä tulee semmoinen pieni metsästyksen vietti tämän hauenkalastuksen suhteen, eli pitää pystyä elämään ja olemaan vesillä ja innovoimaan ja olla semmoinen jonkunnäköinen ymmärrys, miten ton kokoiselta alueelta saadaan suurhauki tai yleensä hauki ottamaan. Eli nyt kun mennään yhdellä vavalla, yhdellä viehellä, niin se ei olekaan sitä ajelua peukut pystyssä tai että heitetään kiinteä pyydyssä ja käydään se kokemassa, vaan se on nimenomaan metsästystä veden pinnalta ja tulos on vain ja ainoastaan itsestäsi kiinni. Ja siinä joutuu pikkuhiljaa vaan opiskelemaan luonnonlakeja, eikä vaan lukemaan internettiä, että näin tämä menee, koska niin se ei mene. Tämä on suurimman osan asiakkaista kohdekala tai toivekala. Voi sanoa, että 20 tilauksesta toivotaan 18-19 kertaa, että lähdetään kalastamaan haukea. Hyvin harvoin sanotaan, että vain kuhaa, vain ahventa, vain meritaimenta. Toki sitten on näitä tämmöisiä retkiä, että meritaimenta voidaan lähteä kalastamaan vaikka tähän aikaan vuodesta, ja se perustuu siihen, että opetellaan niitä kalastustapoja sitä varten, että kun nämä asiakkaat on yksin menossa sitten loppusyksyyn tai alkukevääseen, niin heillä on niin kuin valmius kalastaa omatoimisesti, eli opetellaan tavallaan se kalastustapa NS-sesongin ulkopuolella. Sama pätee hauen kalastukseen, että voidaan suurhauen kalastusta opetella keskellä kesää, väline- ja viehetekniikoita erilaisia, vaikka se suurhaukki ei olekaan niin kuin oletettava saalis sinä päivänä, mutta kuitenkin ihmiset kun menee kauppaan hakemaan välineitä, niin he sillä yhdellä opaskeikalla välttää niin monta sudenkuoppaa, että säästävät sen reissun hinnasta väärissä valinnoissa, tai että eivät tee vääriä valintoja siellä kalastustarvikeliikkeessä. Venäläiset, voisi sanoa pääsääntöisesti kaikki haluaa kalastaa haukea. Yllättävän usein suhtautuvat hyvin negatiivisesti vetouisteluun. En tiedä, mitä se tulee sitten käyttäytymään esimerkiksi täällä Kemijärvellä, ja mikä täällä on heittokalastuskulttuuri verrattuna vetokalastuskulttuuriin. Mun opastoimintojen aikana mä oon 2 reissua tehnyt, missä on uisteltu. Ja se on mun mielestä aika vähän. Niitä keikkoja kuitenkin jokunen 100 tullut tuossa tehtyä. Se on häviävän pieni, kuinka paljon ihmiset haluaa heittokalastaa ja opetella heittokalastuksen. Tämä on erittäin hyvä saaliskala, niin kuin Teemu sanoi, aktiiviväline kalastajalle niin perholla kuin virvelillä, ja riippumatta virvelin laatuun tai kokoon tai mihinkään muuhun. Kaikilla vieheillä pystytään saamaan kalaa, ja mitä hennommat vehkeet, niin todennäköisesti sen mukavampi se kalastustapahtuma on, jos se pystytään se kala punnitsemaan, mutta useimmiten niitä tappioita tulee sitten, jos ne välineet on liian kevyet, koska se on voimakas kala ja erittäin haasteellinen kalastuskohde. Lähes kaikkina vuoden aikana, erityisesti nyt, jos haluttaisiin päästä metrilukuihin, että meidän pitäisi saada metrihauki tuolta heittämällä, niin kyllä siinä nyt joutuu olla jo jonkun näköistä paikkatietomusta ja tietämystä ja ymmärrystä myöskin välineistä ja millä se kala tavoitetaan mihin aikaan vuorokaudesta mistäkin. Eli se on tosissaan heittokalastus on niin erilainen luonteeltaan kuin vetokalastus. Tämä on erittäin ylivoimainen kalalaji silloin, kun kuvataan saalista. Jokainen voi kuvitella 1,8 m, 90 senttisen ihmisen 4,50 senttisen harjuksen kanssa tai metrin hauen kanssa. Se on todella vaikea kuvattava esimerkiksi kilon ahven, että se näyttää uskottavan näköiselle. Ainahan se on upea kala, jos ajatellaan, että otetaan muistoja niin kuin kameralle, mutta markkinoinnillisesti. Nyt mä yritän teille myydä ideaa, että ostakaa hauki, tuotteistakaa se ja tehkää siitä teille tänne Kemijärvelle business. Harmittavaa, että meillä ei ole täällä 30 juuri työttömäksi jääneitä kalastavia kundeja, ketkä on esimerkiksi kalastanut 25 vuotta, ja joku pankinjohtaja, kuka niin kuin näkisi ja kuulisi ja ymmärtäisi, että nyt tehdään laina, ostetaan traileri, ostetaan vene ja tehdään pakettia, tuotteistetaan haukia ja näin. Koska tämä ylivoimaisuus tässä valokuvauksessa tulee nimenomaan siinä markkinoinnissa, kun ruvetaan työntämään nettiin niitä isoja hauenkuvia, niin se vaan tuo asiakaskuntaa. Erittäin hyvä ruokakala ja oikein käsiteltynä siis mukava syödä. Siihen ei ole tikun tikkumaan siellä hallissa. Aina kun joku tulee, että mitä hän ostaa, no ota haukea, se on niin ruotoinen. No mä perkaan sulle siitä ruodottoman, tuut huomenna ruotojen kanssa tänne, mä maksan euron per ruoto, mitä sä löydät. Niin en ole euroakaan maksanut kyllä.
Useimmiten ne hakee lisää sitä kalaa, koska mä annan niille sen reseptin mukaan siitä. Hauen arvo rahassa mitattuna, Antti tulee puhumaan tästä huomattavasti paljon enemmän. Mulla on tuolta brosuuri pöydässä, mikä on tosissaan Tanskasta lähtöisin ja sain sen käsiini tuossa pari viikkoa takaperin. Ammattikalastaja kun tuo hauen pyöreänä jälleenmyyntiin, niin se on 50 €–1,50 €. Isommat hauet on vähän halvempia, että se on yleensä, voisi sanoa, euron per kilo etelässä. Sitten se myydään 10 pyöreänä ulos tai 14 € fileenä, 16 €, jos siitä on nypitty se anopin pala pois. Tätä sosioekonomista hintaa ei ole koskaan laskettu, eli se on ollut hirveän vaikea laskea, että mitä hauki tuottaa Kesportille, majoituspalveluille, lähikaupalle, kaikelle muulle, kun kalastaja tulee tänne kylään. Sillähän on olemassa arvo, totta kai, koska nämä ihmiset kuluttaa rahaa tänne tullessa, täällä ollessa, ja ne jättää myöskin yrittäjille rahaa. No, Tanskassa tosissaan tämmöinen laskenta tehtiin. Heidän tilastojen mukaan sitä voi tai ei voi suhteuttaa Suomen olosuhteisiin. He päätyvät tämmöiseen numeroon kuin 160 € per kilo, mikä on aika rasvainen hinta haukipullille. Kun rupeatte syömään haukipihveä 160 kiloa, niin siinä rupeaa jo miettimään, että onko tämä oikeasti näin vai ei. Kyse on oikeastaan enemmän siitä, että jos haluaa edes kyseenalaistaa tätä numeroa, niin silloin rupeaa miettimään, että sen täytyy olla enemmän kuin euro per kilo. Että jos tälle ajatukselle ei sua sekuntiakaan, niin silloin se on varmaan sitten ihan sama, että onko se 1 vai 160 € kilo. Mä katson tämän asian taas näin, että jos mun asiakastapahtuman aikana me saadaan esimerkiksi 10 haukia, ja se retki on maksanut heille 800 €, niin silloin me voidaan laskea suoraan 80 per kala. Oli ne sitten kilon kaloja tai 10 kilon kaloja. Mutta tämän suurhauen arvo tässä hommassa, eli siinä kohdassa kun mä käytän veneessä yhden suurhauen, niin voin sanoa, että 95% varmasti tämä porukka tulee tilaamaan mut uuden reissun. Ja silloin mä voin antaa sille yhdelle kalalle sen arvon. Eli sen yhden kalan arvo on ollut se seuraavan keikan hinnan verran. Näin se menee. Eli sen takia mä pyrin onnistumaan ja mä pyrin mahdollistamaan mun omia tulevia onnistumisia. Eli jos mä papitan se kalan pois sieltä, niin mun pitää etsiä uusi yksilö. Eli mä pystyn saman kalan onkin monta kertaa, niin mun keikat lisääntyy. Tämä on niin kuin näin raadollisesti. Joskus se kala viottuu ja sitten se pitää ottaa eräksi. Ja meillä on selkeästi venekunnassa, mulla on säännöt, mitkä me sovitaan ennen vesille lähtöä, että meillä on kiintiöt per venekunta tai per henkilö, ja meillä on niin kutsutut välimitat, me lasketaan teinit takaisin veteen kutemaan, ja vanhat yksilöt me säästetään ihan näistä asioista johtuen, mitä Teemu puhui aikaisemmin. No, tässä on hyvä kuva. Neito hymyilee, kun Hangon keksi. Ensimmäinen hauki elämässä hänellä. Siinä nyt meni muistaakseni 2 tuntia, että tämä kala tuli käymään veneessä. Taisi olla jotain 5–6 kilon luokkaa. Mutta tässä mä nyt nimenomaan kysyn, että millaiset ihmeen mahdollisuudet meidän tosissaan olisi tässä valtakunnassa olla ehdottomasti niin kuin yksi maailman johtavimmista haukimaista, koska tätä haukea meidän riittää. Kyse on vaan nyt siitä oikeasti, että se on liian halpa kala, niin kuin puhuttiin tiskis, ja halpa ei voi olla hyvää. Ja nyt varsinkin, kun sitä järvet tuolla on täys, niin kukaan ei osaa sitä arvostaa, mutta hän, neitokainen tuossa, ei ollut koskaan nähnytkään haukea. Tämä on eksotiikkaa muille ihmisille, mikä meille on arkipäivää. Meillä on hirveän pitkä kausi, vaikka se tuntuu lyhyelle. Siinä mielessä, että jos kalastetaan muita kalalajeja, niin kalalajien kaudet on aika sesongit on lyhkäisiä. Hauki on napsulla koko ajan. Ja sitä pystyy myöskin kalastamaan jään alta, mikä tuo sitten lisää eksotiikka-arvoa. Pelkästään, että se asiakas lyödään niin kuin kelkkaan rekeen tai moottorikeikan päälle ja ajetaan jäälle ja porataan reikä ja ongitaan sieltä joku kala, niin se on niin kuin tupla kokemus jo. Ja sitten vielä kävelee jäällä, mikä on niin kuin ihan ihmeellistä monelle. Siellä on Korean tytöt ja pojat melko ihmeessä aina, kun pitää aina varoa, ettei ne putoa vaan ihan avantoon, kun ne on niin pieniä ihmisiä. Jees, eli tosissaan Antti tulee puhumaan tästä, että minkä ihmeen takia me päästetään meidän rahaa tuovat ihmiset
Ruotsiin. Ei ole pitkä matka. Voisi ne tännekin tulla tai pysyä stadissa tai missä vaan, mutta siis niin kuin, että rahat jäisi meille eikä mene sinne ulkomaille. Ja meillä on tosissaan nämä vesistöt ja meidän luonto on aivan käsittämättömän upeata ja erikoista. Varsinkin niin kuin etelässä, kun mä teen paljon töitä, niin meidän saaristo kaikkinen saarinen ja luonto, se on puhdasta ja aina järjestää, varsinkin venäläiset ihmettelee, että miten teillä on näin puhdasta, missä on kaikki roskat. Välttämättä niin ei tarvitse edes saada kalaa, kun ne on ihan iloisia ja onnellisia. Sitten kun ne saa muutaman elukan vielä, niin kun ne menee himaan, niin ne kehuu sit, niin maasta taivaaseen, että menkää nyt ihmeessä kalastaa sinne. Ja niillä sitä fyrkkaa tuntuu riittävää ja raha kun ei haise, niin tervetuloa. Tietysti pitää olla jonkunnäköiset moraaliset ja eettiset arvot, millä systeemin näitä tehdään. Ja mä oon muodostanut omat säännöt, niin kuin mä sanoin, meillä on jonkunnäköinen roti tässä hommasta, kaikkea ei tapeta ja tällä mennään eteenpäin. Mutta tosissaan niitä odotusarvoja ei välttämättä aina kaikilla ole. He tulee ja ihmettelee, mitä hän on tiedossa, ja jokainen onnistuminen ylittää heidän odotusarvot, koska niitä ei ole ollut. Ja tähän kun vielä lisätään jonkunnäköinen vastuullinen käyttäytyminen, ja mulla oli yksi venäläinen porukka tuossa ja kerroin meidän välimitoista ja saalisrajoituksesta per päivä kiintiöistä, niin herra rupesi mulle puhumaan Greenpeace-jutuista. Mä sanoin, että no eiköhän me riitä vielä sitä ruokaa siihen pannulle, vaikka me mennäänkin näillä säännöillä. Ja muistaakseni perkasin 6 kalaa heille sen päivän päätteeksi. Ja me oltiin vapautettu kaiketi 25 kalaa silloin. Ja ne oli ihan tyytyväisiä ja kundi sanoi mulle, että nyt hän ymmärtää, mitä se tarkoitti. Että eihän me olisi voitu kaikkiin niitä tappaa. Koska lähdetään nyt kuitenkin siitä, että jätetään vähän muillekin, eikä vaan itselle. Se olisi hirveän helppo kalastaa, kertoa kalapaikkoja sinulle, kaikille kertoo salapaikkoja, jos mä tietäisin, että kaikki käyttäytyy silleen, että isommat kalat vapautetaan, ne on kaikkien käytössä siellä, eikä se, että kuka saa ekana, niin se on sitten sen ja ikuisesti pois. No hyvä. Jouduin yrittäjäksi alkaessani miettimään, mitä kalaa mä kalastan ja miksi, ja tein niin kutsutun siis SWOT-analyysin, eli puhutaan vahvuuksista, heikkouksista, mahdollisuuksista, uhista ja hauen vahvuudet. Mä katsoin näin, että tämä meidän haukikanta on niin mielettömän hyvä, ja sietokyky muutoksiin on aivan käsittämättömän hyvä. Oikeastaan haukikanta ei heilahda muuta kuin ihmisen toimesta, jos joku vaino on, ja kuitenkaan haukea ei pystytä mistään poistamaan. Sitä esiintyy aivan siis lähes kaikkialla. Ei kaipaa oikeastaan lisää istutuksia. Nämä kappalemäärät on valtavia, niiden paino ja pituus on todella kohdallaan paino-pituussuhde, erittäin eksoottinen kalalaji, hyvin monelle ihmiselle, jopa suomalaisille on jouduttu huomaamaan. Tämä on kaikkien suomalaisten tuntema kalalaji ja Kalevalasta lähtien kaikissa saduissa esiintynyt hyvässä ja pahassa, niin kuin susi ja kyy. Sen takia myöskin haukea varmaan vainotaan niin kuin susi ja kyy, se on meidän ainoita petoja, mikä voi tehdä ihmiselle verijäljen. Se elää sitten kuitenkin sitä omaa mytologiaa, että useimmin hauki mainitaan kuitenkin kuin siika uutisoinnissa. Tämä on monen kalamiehen mitta, niin kuin puhuttiin, tämä 10 kilo juttu, erittäin haluttu ja toivottu saalis. Ja kaikilla kalastustavoilla saatavissa, eli ei tarvitse miettiä, että tähän tarvitsee jollain tavalla hommata ihmeellisiä vehkeitä, että pystyttäisiin kalastamaan haukea. Toki välinevalinnoilla voidaan mahdollistaa kalasaaliin kokoa tai määrää tai jotain muuta, mutta siihen tullaan menemään myöhemmin, koska mä puhun siitä suurhauen kalastuksesta tuossa loppupäässä. Tämä on myöskin erittäin hyvä vesistön kunnossapitäjä. Teemu ei puhunut numeroista, pikkasen numeroista, eli siis tämä on yksinkertainen yhtälö. 1 kilon hauki matkalla 2 kiloiseksi poistaa vesistöstä noin 10 kiloa jotain kalaa, useimmiten toisarvoista kalaa, noin 10% oman painoista olevaa ruokaa, eli kilonen hauki syö noin 100 grammasta ruokaa pääosin. Ne on sitten särkiä tai jotain muuta, niin jos yksi syö 10 kiloa, niin 1000 hauki on poistanut 10 tonnia. Tämä on aika hyvä peruste, minkä takia mä haluan puhua hauen puolesta ja elää ja palauttaa ja vapauttaa. Eli tämä hauen vahvuus on myöskin niin kuin, se on jotain muuta kuin pelkästään mun yrityksellinen vahvuus, vaan se on sen haukikannan oma vahvuus. No sitten mennään heikkouteen. Just kun meillä oli äsken pitkä kausi,
niin meillä onkin lyhyt avovesikausi verrattuna ulkomaihin. Ulkomailla on vedet auki koko ajan, sen takia siellä on opaspalvelut huomattavasti huokeampia, he pääsevät kalastamaan koko ajan siellä riippuen rauhoituksesta tai jostain muista, mutta meillä tosissaan jääkansi peittää ja kalastus menee paljon hankalammaksi, eli meidän aika tehdä niin kuin talven tili on aika lyhyt, varsinkin kun on olemassa sesonkeja, mutta Hauallahan tämä sesonki riittää koko avovesikauden ajan, varsinkin ja myöskin jäältä. Erittäin hankala ja vaarallinen käsitellä. Niin kuin tiedetään, harva sinne kättä menee tunkea tuommoiseen metrin kalan suuhun tai edes lähellekään, mutta siis kaikki on opittavissa ja vaikka mä otan mun asiakkaiden kalat aina haavilla ja aika monta kertaa omatkin, niin kyllä niitä vaan ujutetaan tuommoinen 10-12 kilon kalan tuonne, kun laitetaan käsi tuonne kivasti kiduskarren alle ja siitä kun varovasti lähtee nostaa kala puoliksi vedestä ja irrotetaan koukut ja sitten se nostetaan siihen valokuvattavaksi, niin ei se sen vaarallisempi ole kuin sorsa tai mikään muukaan kuikka, että ei se ihmiselle pahaa tee. Tämä on erittäin ruotoinen kala, vaikea perattava, mutta sen jälkeen kun tämän proseduuri opitaan, niin sehän ei ole ruotoinen sitten ollenkaan. Ja sitten mediahan meillä on sitten taas myöskin heikkouksissa, koska harvoin hauki hyvänä esiintyy mediassa, aina se on syönyt pikkulapsen tai jonkun koiranpennun vähintään, ja milloin puri sitten Irene ja varpaaseen siinä laiturilla. Ja kaikkien huhujen takia se on pelottava otus, se elelee siellä veden alla ja siitä kerrotaan huimia asioita. Ja nämä on vähän haukea vastaan ja tietysti mun ammatin varjopuolia. Tämä on hyvin aiheetonta ja perustetonta tämä vaino, niin kuin oli aikaisemmin sun puheenvuorossa puhetta, että keksitään kaikenlaisia syitä, minkä takia ne hauet saataisiin pois sieltä, mutta tosiasia on, että haukikin syö istutettuja arvokaloja, mutta niin ne syö kaikki muutkin. Siinä kohdassa, kun se kutu on olemassa ja kutu on muuttumassa planktoniksi ja pienkalaksi, niin siellä on särjeet ja siat ja kiisket ja kaikki on jaolla. Kunnes tulee sitten niiden haukien vuoro ja ne syö niitä kokonaisia kaloja. Ja sitten nimenomaan tämä heikkous on se, että jos ollaan metsästäjiä, niin hauki syö mun sorsanpoikaset. No sitten se voi syödä itse mä oon löytänyt vesiroltan yhden haukenin vatsasta. Koiranpentu kuulemma lähti Ilta-Sanomien lööppien mukaan hauen matkaa, kun heitettiin keppiä susikoiralle tai sakemanille. Ja pentu ei ikinä palannut, hauki sen vei kuulemma siitä. Ja pikkulapsi siinä pureksii sitten joka kesä saadaan lukea, kun laiturilla joku heilutteli jalkaa. Mahdollisuudet meillä on rajattomat. Nyt me ollaan täällä Kemijärvellä, meillä on erittäin hieno vesistö, mikä on pullollaan haukia. Ja nimenomaan lohen ohella, lohen tilalla tai lohisesonkin ulkopuolella teillä on aivan rajattomat mahdollisuudet. Joko kalastaa isompaa lätäkköä tai sitten jos on jotain mobilisoitavia laitteita, millä viedään yhtä tai kahta kalastajaa, satunnaista kalastajaa jonnekin pyhille paikoille, salaiselle järvelle Pohjois-Suomessa, mikä suorastaan vilisee kymppihaukia. Sieltä kun se ukko tulee takas menee Sveitsiin, niin morjens, hei siellä Facebookki laulaa. Mä uppasin yhden, mä tuutte näkee yhden kuvan tuossa tuolempana, niin laitoin sen kuvan Facebookiin. 4 tunnin kuluttua se kuva oli tavoittanut lähes 5000 ihmistä. Ja mun yrityksen NS-tykkäjissä on 400 nimeä. Niin se levisi se kuva niin kuin kulovalkean tavoin tuolla web-maailmassa. Sitä ei pidä aliarvioida, semmoisen kuvan voimaa. Hyvä, meillä on siis tämä tämmöinen talvikalastuksen tuoma eksotiikka, ja nimenomaan tämä koko Suomen vesistö kattaa mahdollisuudet ikimuistoisiin kokemuksiin. Onko se sitten kalansaalis määrässä tai koossa, mutta kuitenkin sitä on. Tämä koti- ja ulkomainen kalaturismi tällä hetkellä valuu sinne ulkomaille, ja meidän mahdollisuus olisi tosissaan pitää ne täällä. Mutta valitettavasti nyt kun tämä maine on, johtuen tästä meidän interweb-maailmasta, on se, että mitä pohjoisemmaksi tulee, niin sen ikävempää dataa täältä valuu tuonne etelään päin. Ja samalla lailla kuin ulkomaista ei halua tulla Suomeen, koska täällä roikotetaan haukkia silmistä, niitä pyöritetään pitkin komposteja ja roikotetaan verisinä milloin missäkin. Ja Iltalehti vielä pitää, tai Ilta-Sanomat, jotain Suomen ruminpönö kilpailua tuolla, niin nämä kuvat kun leviää maailmalle, niin ne ihmiset vaan jää Ruotsiin. Ne ei tule tänne asti. Tämä on meidän kaikkien juttu, että me saadaan tämä kuva korjattua jollain tavalla. Niin silloin etelämiehet tulee tänne pohjoiseen ja toivottavasti ulkomaalaiset myöskin. Meillä on
erittäin paljon tämmöistä lisääntyvää oheisliiketoimintaa tämän asian ympärillä. Et heti kun me saadaan tänne järvelle, että mä en tiedä kuinka paljon täällä on opastoimintaa, tai mun mittapuun mukaan osaavaa opastoimintaa, kaikki ne fasiliteettineen päivineen, niin heti kun näitä rupeaa esiintyä 1 tai 2 tai 3, niin se on varma, että majoituspalveluista tulee olemaan pulaa, ravintolapalveluista, kaikki nousee ja lähtee flowhun. Mutta tämä on nyt vaan siitä kiinni, että nämä on mahdollisuuksia, kunnes ne toteutetaan. Omatoimimatkailu, kuinka paljon on tosissaan suomalaisia kalamiehiä, mitkä haluaa päästä kalaisille vesille, mutta ei välttämättä halua maksaa oppaalle, mutta tarvivat kaluston. En mä haluaisi ainakaan Helsingistä asti vetää omaa venettäni tänne ja etsiä ramppia, että mistä saa pudotettua veneen alas. Mieluummin sitten vuokraa veneen täältä. Tämä työllistävä vaikutus ja sitten tietysti totta kai saatavia tukia, kun niitä on tällä hetkellä Tyrkillä milloin mitäkin tukia, niin tämmöinenkin mahdollisuus on, jos joku tähän innostuu, toivottavasti innostuu. Uhka on mainittu haukiviha tai petoviha, ylikalastus, mistä Teemu puhui, varsinkin etelässä, poisto- ja hoitokalastus, mikä on nyt tämmöinen mediaseksikas juttu tänä päivänä. Joka paikassa puhutaan poistokalastuksesta ja hoitokalastuksesta, ymmärtämättä oikeastaan, että sehän tarkoittaa myös sitä, että jokainen tavan kansalainen menettää siinä leikissä. Harva poistokalastus tai hoitokalastus pitää sisällään semmoisen formaatin, että sieltä vaan poistetaan jotain särkikaloja ja mukaan ei yhtään arvokaloja. Useimmiten siellä on pienellä präntätty, että ne saa ottaa ne arvokalat tai petokalat ja myydä ne sitten katteidensa kuluksi. Plus, että ne saa vielä jotain korvausta sieltä sun täältä. Hinta kalatiskillä mainittiin jo, se tosissaan on halpa hauki, minkä takia se voisi olla niin arvokas. Ja sitten myöskin tämä, kun kuullaan näistä juttuja, että jokainen on saanut 10 hauen tai 15 hauen, useimmiten ne on jotain sivuosumia vetouistelun yhteydessä, ettei ole ollut edes haukia kalastamassa, mutta semmoinen on sieltä tönässyä saatu ja näin päin pois, niin siitäkin tulee tavallaan siitä hauesta mukaan arvoton. Mutta siinä kohdassa mä takaan ja alleviivaan, kun sitä lähdetään heittokalastamaan ja etsimään, niin se 10 hauki tai metrin 10 kala ei ole mikään helppo saalis. Kokemattomalle tämä on todella hankala käsitellä tämmöinen kala. Siinä kohdassa, kun se kala on saatu koukkuun, ennen kuin se on haavissa ja veneessä, niin todennäköisesti se päätyy papitetuksi just sen takia, että se on hankala kala käsitellä. Mutta pienellä opilla ja koulutuksella niin tämmöinen kala pystytään tosissaan vapauttamaan. Ja edelleenkin mulla riittää asiakkaalle saalistettavaa. Hauen aliarvostus kalana suomalaisessa kulttuurissa on, niin kuin on puhuttu pitkin päivää, se on ikävä. Ja tänään tehdään pientä työtä tämän asian eteen. Pienet purot tekee isoja jokia, ja tämä nyt on yksi semmoinen pieni puro. Mä sain äsken lukea Facebookissa, että lohenkalastus on lopetettu. Tällä päivämäärällä on tullut määräys tai ilmoitus, mikä tarkoittaa sitä, että viime vuonna kiintiö kalastettiin yli, ja nyt ne lohet, mitä kalastettiin yli, ne vaihdettiin silakoihin Latvian kanssa. No nyt nämä kaikennäköiset ryhmittymät, ketkä on huolissaan kala-asioista, niin on saanut niin kuin maa- ja metsätalousministeriö ja kalatalouspuolen huomaamaan, että ihmiset on oikeasti huolissaan asioista. Ei voida elää vaan niin kuin pellossa ja onkin niin paljon kuin huvittaa. Ja muistaakseni jossain Pohjoisen lehdessä oli uutisointi, kun oli rokastajia jonkun padon alta käyty hakemassa poliisivoimin pois ja näin päin pois. Että kala-asioista puhutaan. Hyvä, puhutaan catch and release, kauhea sanapainajainen, eli pyydä ja papauta, mikä on Amerikassa tai siis se on oikeastaan largemouth bassin suhteen se on niin kuin 100%. Mä olin itse kalastamassa kyseistä bassia, eli siis se on suuri ahven kala, keskimäärin 3-4 kiloa, joskus jopa isompi, ja kaikki kalat vapautetaan. Mä sanoin oppaalle, että voitaisiinko ottaa yksi, mä haluaisin perkaa ja katsoa, mikä se koostumus on ja miltä se maistuu. Se sanoi, että jos me otetaan tuolta yksi ja joku kuulee, niin hänelle ei ole kavereita. Kaikki takas. Johtuen siitä, että se kalastuspaine on aivan käsittämätön siellä. Se on niin järjetön, että kun me mentiin bassimessuille, niin herra A tässä on tienannut $4,5 miljoonaa palkintorahoja pelkästään kilpailuista, vapautetuista kaloista, niin 200 metriä 4 rivissä oli jonoa hänelle pyytämään nimikirjoituksia. Ja nämä tyypit kävelee semmoisessa pelipaidassa, kun tällä kalamiehellä on päällä, niin kävelee pitkin kaupunkiin kuin jääkiekkokilpailuissa.
ihmiset ostaa tuhansia ja tuhansia kalastusvehkeitä, niin kalastaa siellä aivan käsittämätön määrä ihmisiä niin Tekojärvillä kalastamassa bassia. Kaikki vapautetaan just sen takia, koska ne loppuu. Mutta Suomessa me voidaan tosissaan valikoida, ottaa se mitä me tarvitaan meidän ruokakuntaan. Ja sen mukaan mä kysyinkin, että onko tämä niinku uhka vai mahdollisuus. Siinä on Jesse, 9V, 3 viikkoa sitten saatu 1,20 m hauki, vähän vajaa 14 kiloa, vapakalastaen saatu. Ja tämä on tämä Jessen kuva, just tämä, minkä mä pajautin tuonne nettiin, ja se levisi siellä niin kuin kulovalkean tapoin. Oikeapuolimmainen kuva on neiti Paula. Paula tuli asiakkaaksi veneeseen, hän ei ole koskaan kalastanut virvelillä. Ensimmäinen heitto elämässään. Ensimmäinen